Voiko sä laittaa enää mihinkään kuvaan, mitä sä näet netissä? Vastaus on, että et. Mä teen Googlen tekoälyllä kuvia ja sun tehtävänä on nyt tunnistaa, kumpi näistä kahdesta kuvasta on tekoälyn luoma kuva. Tässä ei ole koiraa haudattu mihinkään. Jompikumpi näistä kuvista on ihan oikea kuvapankista otettu kuva ja toinen kuva on meikäläisen tekoälyllä tekemä kuva. Jokainen kuvapari on tässä 10 sekuntia ruudulla ja sen jälkeen siihen avautuu sitten, kumpi näistä kuvista oli tosiaan tekoälyllä luotu kuva. Ja mä koitan joka kuvaparin jälkeen antaa pikkupointtereita siitä, että mistä olisi voinut ehkä jopa tunnistaa, että se oli tekoälyllä luotu kuva. Tää olikin vaikea kuva, tämä APC:llä otettu kuva. Mutta hetken aikaa katsoo, niin ei siellä oikein kaikki tee järkeä. Niin kuin tuo hätäpoistumisovi tuolla taustalla ja nuo keltaiset lippulaput, mitä siellä on. Lisäksi pöytä on aika kulunut verrattuna siihen, mitä ne ehkä APC:llä nykypäivänä on. Mutta ken tietää. Jos on vielä jotain, niin kerro ihmeessä kommenteissa. Mutta seuraava. Tää helsinkimäinen kuva, mikä tässä on, mun on tosi vaikea löytää tästä mitään, mikä viittaa tekoälykuvaan. Ne vipat on oikeat, mutta se, että onko tässä kaikki oikein tai onko tää edes oikea paikka, en tiedä. Mutta kuvana tää näyttää tosi hyvältä näin niin kuin virheitten osalta, että niitä on vaikea löytää tästä. Mutta kerro ihmeessä kommenteissa, jos jotain näet. Ja seuraava. Tämä on omanlaisensa kuva. Tässä on ehkä vaikea löytää vaatteista mitään virheitä. Itse piti oikein zoomailla tonne, mitä siellä on. Mutta enemmän nuo koivut tuolla taustalla ja tuo rakennus, niin niissä nimenomaan on jotain tuommoista tekoälymäisyyttä tuolla taustalla. Sitä on vaikea selittää, mutta se näkyy tuossa kuitenkin tuo tämmönen vähän niin kuin orassihtava kalvo tavallaan, mikä se on. Mutta jälleen kerran, seuraava pari. Tässä oli hämynä tuo teksti toisessa kuvassa ja sitten tässä kuvassa kroppasin tuon tekstin pois. Tässä on tosi vaikea myös löytää, että mikä juju tässä on, että onko tekoälykuva vai ei. Koska asettelu näyttää oikealta, salamalla otettu kuva, stadionvalot ynnä muut. Vaikeaa tätä on sanoa, mikä on tekoälyä ja mikä ei. Mutta jos näet tässä jotain ilmiselvää, ehkä tuolla yleisössä lähellä, niin kerro ihmeessä kommenteissa muillekin. Ja seuraava. Jälleen kerran tätä piti kropata, koska tuolla tuli tuommoista tekoälyn UI:ta mukaan, eli käyttöliittymää, kamerakäyttöliittymää, jota ei nyt selfiessä tietenkään näy. Ja tässä nyt varmaan pystyy jotain näitä painoja laskemaan, että ne ei ihan täsmää nuo kiekot tai kiekkojen määrä tuossa taustalla menee vähän epäselväksi, hötöksi, mössöksi. Joo, ja seuraava pari. Siinä järvimaisemat, ja tämä tosiaan näyttää hyvinkin perinteiseltä järvimaisemalta, mutta nuo heijastukset järven pinnalla ei näytä ihan oikeilta. Tulee vähän liian kauas tänne ainakin mun mielestä. Ja muutenkin tässäkin on tämmönen pieni kalvo, miten sitä sanois, tosi vaikea selittää, mutta edelleen tässäkin on tämmönen oranssihtava pinta. Vähän niin kuin muovisuus tulee noista koivuissakin mieleen. Mutta jos näkyy jotain ilmiselvää, mitä mä en näe, niin kerro jälleen kerran ihmeessä kommenteissa. Ja seuraaviin.
Tässä ei tarvitse paidan tekstiä pidemmällä mennä onkimaan. Siinä nimenomaan näkyy, että ei ole oikeata tekstiä, vaan lähinnä tuommoista oikein näköistä tekstiä lykätty. Ja lisäksi en tiedä, olisiko kukaan laittanut tuommoista johtohässäkkää suoraan tuohon, minne tämmöisellä tuolilla oltaisiin rullattu tietokonetta käyttämään aikanaankaan. Ja seuraavi. Asfaltti puuttuu, muutenhan tuolissa ihan kivaa maisemaa rullaluistella. Mutta maisemasta puheen ollen vaikeapa tuolta yhtäkkiä löytää, mikä ei mätsää. Männyt ja koivut näyttää ihan just siltä, miltä pitääkin, ja vanha latokin näyttää just semmoiselta, miltä pitääkin. Sijaintikin on semmoinen tien vieressä, missä se voisi hyvinkin olla. Jos näkyy jotain tässä, niin jälleen kerran kommentteihin kiitos. Täällä vähän rosoisempi kuva. Tässä varmaan tuo kirjan teksti on semmoinen, mihin zoomatessa näkyy semmoista pientä viivaa höttöä. Ja itse sohvapöydän alla olevat kirjat, kysymysmerkki, on hyvä viite siitä, että tekoäly on tehtyä, koska no, höttöä. Mutta jälleen kerran, jos näkyy jotain, mikä viittaa tekoälykuvaan, niin kommentteihin. Kiitos. Pöydällä olevat asiat ei kaikki tee ihan järkeä, kun sitä katsoo tarkemmin, mutta yllättävän hyvin koko keittiö näyttää semmoiselta, miltä voisi olettaa keittiön näyttävän. Ja ikkunasta näkyy, mitä ikkunasta olettaa näkevän. Jos nämä nopeasti vaan katsoo, etenkin jos scrollaa puhelimella ja katsoo, tässä on tämmöinen eteenpäin, niin ei se ole enää semmoista mössöä, mitä se aiemmin on ollut. Mutta vielä yksi kuvavari, katsotaan se. Tämä oli ehkä hankala löytää tässä viitteitä siitä, että vaan tekoälyllä luotu kuva, mutta tuo huulirasva, mikä ikinä siellä onkaan taustalla pöydällä, niin se on vähän tommonen tekoälymäinen tossa. Vaikeapa näistä on enää nähdä, että onko nämä tekoälyllä luotuja kuvia vai ei. Scrollaa ihmeestä taaksepäin ja kurkkaa niitä ja katso tarkemmin. Nyt kun tiedät, että ne on tekoälyllä luotuja kuvia, niin näkyykö niissä suoraan mitään semmoista, että nämä on tekoälyllä luotuja kuvia. Ja jos näkyy, niin laita ihmeessä kommenttia, koska meikäläisen silmä ei näköjään enää jaksa tunnistaa niitä virheitä. Mutta meikäläinen on ainakin tässä vaiheessa vielä oikea Teemu, koska koettakaapa saada tekoäly tekemään tällä tavalla. Onko se puolen vuoden päästä, 5 vuoden päästä, kun se osaa tehdä noin? En tiedä. Mutta ainakin tässä vaiheessa vielä meikäläinen on ihan oikea Teemu. Mutta jos tykkäsit tästä videosta, niin tykkää ja kommentoi, etenkin kommentoi, jos näkyy jotain selkeää, miksi nuo kuvat ei ole oikeita kuvia. Ja siinäpä se. Ensi videoon. Moro!